No niin, tässä meillä on Big Maxin kärri, jota me vuokrataan golflomalaisille. Tässä lyhyt katsaus, mitä se kärri pitää sisällään. On tämmönen kevyt, erittäin vankka ja tukeva muuten sitten käyttää. Tästä laitetaan tää väki tähän. Laitetaan sitten tästä kiinni. Se alkaa olla ajovalmis tässä. Ja sitten tää on tämmönen vankka, kahdella kerralla pidettävä ja ajoasento saa sit itse säätää, että päästetään korkealle. Eli tässä on hyvä vaihtoehto sille, että otetaanko kenttien vuokrakärri vai vuokrataanko sitten tämmönen kuukaudeksi esimerkiksi 6 viikkoa, 2 viikkoa meidän Eikädi-liikkeessä tämä golfkärri. Tämä tulee sitten kokonaisuudessaan kuitenkin paljon edullisemmaksi kuin se, mitä saadaan tuolta golfkentiltä vuokraa.